Johdon agendalla podcast yhdistää johtamisen ajankohtaiset ilmiöt ja mielenkiintoiset vieraat. Tämä jakso on toteutettu yhteistyössä Change Partnersin kanssa. Heidän missionaan on parantaa suomalaisten organisaatioiden muutoskyvykkyyttä. Change Partners tukee organisaatioita muutoskyvykkyyden ja muutosjohtamisosaamisen kehittämisessä koulutuksen, valmennuksen ja konsultoinnin avulla. Lisää voit lukea osoitteesta changepartners.fi. Tässä Johdon agendalla jaksossa sukelletaan syvälle muutoksen johtamiseen ja puhutaan siitä, miten rakennetaan muutoskyvykäs organisaatio. Studiossa vieraanani on Change Partnersin Teppo Kolehmainen. Lämpimästi tervetuloa Johdon agendalle, Teppo. Kiitos, ihan mahtavaa tulla mukaan. No aivan mahtavaa saada nimenomaan sinut juttelemaan aiheesta muutoskyvykkyys, mutta annetaanpa sinun itsesi kertoa, että miksi tämä teema on nimenomaan sinulle merkityksen. Eli jos voisit alkuun vähän avata sun omaa taustaa ja ehkä sitä, että mikä on johdattanut sut tämän muutosjohtamisen pariin. Ilman muuta. Täytyy sanoa, että mä oon aina työskennellyt muutoksen ja kehittämisen parissa. En tiedä, mistä se on alun perin tullut, mutta ehkä mä oon vähän semmoinen insinöörisielu, vaikka kauppatieteilijä olenkin. Jo heti ensimmäiset työpaikat on ollut oikeastaan kehittämisen parissa. Olen vastannut aikanaan muun muassa huoneistokeskuksen, siis kauan sitten huoneistokeskuksen niin kuin kehittämisestä ja markkinoinnista ja sitten sen jälkeen lähtenyt jo aika nopeasti konsultin uralle ja siellä tietysti strategiatöitä tehnyt ja sitä kautta kuitenkin aina ajatellut, että ne strategiat täytyy viedä myös käytäntöön ja se niin kuin konsulttina vei sitten mennessään aika lailla se käytäntöön vieminen. Tosin on sitten sen jälkeen myös, kun olin PwC:llä konsulttina, sen jälkeen hyppäsin vielä takaisin niin sanottuihin päivätöihin. Olin tuolla Saunalahti Groupissa ja sitten Elisassa kehittämistehtävissä sielläkin. Sen jälkeen on ollut sitten konsulttina nyt yhtäjaksoisesti ja itse asiassa vielä yrittäjänä niin 17 vuotta ja muutoksen kanssa tekemisessä aina. Aika hyvin, aika pitkä tausta nyt tämän muutosjohtamisen kanssa ja juuri tästä syystä on aivan mahtavaa päästä sun kanssa vähän sparrailemaan ja juttelemaan näistä teemoista. Että nämä strategian käytäntöön vieminen, muutoksen johtaminen, muutoskyvykkyyden rakentaminen on meille molemmille yhteisiä teemoja. Todella. Me voitaisiin oikeastaan aloittaa siitä, että jos me vähän pohditaan, mietitään sitä ylipäätään näitä käsitteitä ja termejä ja niin kuin muutoskyvykkyys, muutoksen johtaminen, millä tavalla ne on tässä hetkessä, ehkä just nyt niin ajankohtaisia. Me kaikki ymmärretään, että ympärillä tapahtuu valtavasti muutosta, mutta miten sä koet, minkä takia just nyt meidän pitäisi puhua ehkä jopa entistä enemmän muutoksen johtamista tai muutoskyvykkyyden johtamisesta? Tämä on hauska aihe siinä, että aina sanotaan, että muutoksen määrä kasvaa ja eihän se koskaan lopu. Ja nyt tietysti nämä viimeaikaiset myllerrykset on ihan uskomattomia, että me ollaan eletty tässä monta vuotta hillittömän suurien ulkoa tulevien muutosvoimien myllerryksessä. Ja sitten niin kun yritysten pitää tai organisaatioiden pitää tietysti pystyä elämään siinä kuitenkin. Ja siinä mielessä tämä niin sanottu VUCA World on niin kun osoittautunut vielä vahvemmaksi kuin mitä sanotaan 5-6 vuotta sitten ei edes arvattu, mitä kaikkea tässä voi tulla. Että kyllä tämä niin kuin muutoksen johtaminen, muutoksen hallinta niin hyvin kuin sitä vaan voi hallita tai edes ohjata, niin on ihan super tärkeää, jotta me voidaan niitä strategioita yrityksissä oikeasti toteuttaa. Että me pystytään jotenkin ohjaamaan sitä tekemistä siihen suuntaan, mikä on yrityksen missio ja visio. Että jotenkin sieltä se tulee tästä niin kuin valtavasta muutostarpeesta, mutta ei tämä ole uusi juttu, että muutosta on aina tarvittu. Aina on viety strategioita käytäntöön ja kyllä. Sieltä se tulee. Mutta ehkä jotenkin niin kuin tässä ajassa itselle korostuu se, että kun vaikka sitä muutosta on aina ollut ja on puhuttu paljon muutoksen johtamisesta ja musta tuntuu, että meillä on edelleen siinäkin vähän tekemistä, että miten me johdetaan sitä perinteistä niin kuin muutosta. Mutta nyt tämä, mitä sä kuvailet ja mitä me kaikki ehkä tunnetaan siellä organisaatiossa ikään kuin nahoissamme ja sielussamme on se, että se vaatii jotain enemmän, että muutoksen johtaminen ei enää ole vain niin kuin tiettyjen muutoshankkeiden tai projektien läpiviemistä, strategian käytäntöön viemistä, vaan se on myös vähän tuota, mitä sä kuvailit, että miten me ylipäätänsä siinä murroksessa niin kuin sopeudutaan tai ei edes sopeuduta, vaan miten me niin kuin menestytään siitä, kun kaikki on vähän niin kuin vapaapudotuksessa. Miten sä näitä mietit tänään? Joo, mä
aika paljon kuitenkin pohdin sitä, että me halutaan tavoitteellisesti saada asioita aikaan. Ja silloin, kun me johdetaan muutosta tavoitteellisesti, niin se on tietysti sitä strategian niin kuin toteuttamista pohjimmiltaan, että se ei ole pelkkää reaktiivista, että okei, nyt maailma myllertyy ympärillä. Ja mä itse asiassa aika lailla pidän siitä, että pitää hankkeistaa tai projektoida. Nyt kun mä sanon projektoida, niin se ei tarkoita aina niin kuin välttämättä semmoista hyvin niin kuin oikeasti projektimaista, projektiammattilaisten tarkoittamaa projektoimista, mutta kuitenkin, että me asetetaan selkeästi tavoitteet, mitä me yritetään sillä muutoksella saada aikaan. Ja kyllä sitä pystyisi tai pitää tehdä myös tässä niin kuin maailman vaiheessa. Syklit on nopeampia ja sikäli niin kuin tietyllä tavalla se muutoksen käytäntöön vienti tai muutosten käytäntöön vienti, niin on tietysti entistäkin vaativampaa, koska me pitää niin nopeasti reagoida, niin nopeasti saada ne ihmiset mukaan siihen muutokseen. Et sinänsä niin kuin vaatimusaste on kasvanut tietysti, kun syklit nopeutuu, mutta edelleen mun mielestä meidän pitäisi tehdä sitä tavoitteellisesti. Ja jotta me voidaan tehdä tavoitteellisesti, meidän pitää myös ymmärtää ja määritellä, mitkä ne on meidän tavoitteet. Et se ei voi olla pelkästään sitä, että me tehdään niin kuin pientä kehittämistä tai pelkästään niin kuin semmoista iteratiivista jatkuvaa kehittämistä, vaan kyllä me edelleen tarvitaan myös niitä muutoshankkeita tai projekteja. Et jotenkin se on mulle niin kuin yksi asia, mitä kuulen usein, että muutosjohtaminen on kuollut sen takia, että nämä muutokset, että sen pitää olla niin kuin, että se on päivittäisjohtamisessa se muutosjohtaminen. Mä vähän kritisoin sitä kyllä itse. Totta. Tässä mä oon sun kanssa samoilla linjoilla. Mä kuulen kanssa sitä aika paljon, että eikö kaikki johtaminen on muutoksen johtamista. Tavallaan kyllä. Mutta mun mielestä sä sanoit tuossa äsken aika hyvin se, että mikä ero näillä on. Että tavallaan se muutoksessa johtaminen usein on semmoista aika reaktiivista. Että me reagoidaan erilaisiin ulkoa päin tuleviin niin kuin voimiin, signaaleihin, asioihin. Mutta sitten se, että jos sä haluat systemaattisesti viedä sitä sun organisaatiota johonkin suuntaan, niin sun pitää olla hyvinkin tavoitteellinen siinä, että mitä sä oot tekemässä. Kyllä, joo. Ja voisi oikeastaan sanoa, että se muutos tapahtuu 3 tasolla. Meillä on tietysti yksilöt, eli se väistämättä, jos me halutaan muutos tapahtua, niin se tapahtuu niissä ihmisissä. Me sanotaankin aina, että organisaatiot ei muutu, vaan ne ihmiset muuttuu. Se on suorastaan meidän tämmöinen slogan. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla kyvykkyys johtaa niitä yksilöitä sen muutoksen läpi. Et se on niin kuin yksi taso. Toinen taso on se, että meillä on näitä projekteja tai muutoshankkeita, ja meidän pitää pystyä niitä johtamaan systemaattisesti. Niin, että ne ihmiset sitten hyväksyy, omaksuu ja ottaa ne uudet asiat käyttöön siinä työssään. Ja sitten meillä on vielä se 3. taso, joka on se koko organisaation kyvykkyyden kehittäminen. Ja tietysti se niin kuin koko organisaatio on ikään kuin että ne kaikki muutokset, mitkä siellä tapahtuu, niin olisi onnistuneita ja sitä kautta siitä organisaatiosta tulee menestyneempi. Ja siihen liittyy tietysti se, että pitää olla sitä kyvykkyyttä sitten näillä kaikilla eri tasoilla. Et oikeastaan siihen näillä tasoilla mekin liikutaan. Että tavallaan pyritään tukemaan näitä kaikkia 3 tasoa. Joo. Ja me päästään ihan varmasti näistä kaikista 3 tasosta sun kanssa tässä vielä keskustelemaan, mutta sitä ennen, kun sulla on ehkä poikkeuksellisen pitkä historia tausta niin kuin muutoksen johtamisen, muutoskyvykkyyden rakentamisesta suomalaisten organisaatioiden kanssa, niin haluaisin kysyä, että miten sä koet, millä tasolla me ollaan niin kuin yleisesti ottaen, jos ajatellaan suomalaisten organisaatioiden muutoskyvykkyyttä tai valmiuksia johtaa muutosta? Niin mikä on sun niin kuin rehellinen, realistinen niin kuin mielipide näkemys siitä, että mä oon ollut tässä niin kuin paljon kansainvälisissä ympyröissä ja sitten tietysti nykyisessä työssä niin meillä on kansainvälinen maailmanlaajuinen yhteisö tähän muutosjohtamiseen. Puhutaan siitä kohta varmaan lisää, mutta kyllä mä näen sen, että me tullaan jäljessä täällä Suomessa. Uskoisin, että se tulee tietyllä tavalla siitä meidän vahvasta insinööriajattelusta, insinööritaustasta. Me ollaan hyvin niin kuin teknisesti ajattelevia ja ne ihmiset ei ole silloin välttämättä se meidän, niin kuin, mitä lähdetään ikään kuin ensimmäisenä ajattelemaan. Me ajatellaan sitä niin kuin teknistä ikään kuin ratkaisua ja mä uskon, että se tulee sieltä se meidän niin kuin pieni jäljessä oleminen, jos me verrataan vaikka meidän tämmöisiin kumppani- tai kilpailijamaihin, eritoten ehkä Tanskaan, jotka on mun mielestä tässä asiassa ollut edelläkävijöitä jo pidemmän aikaa. Yhtä lailla Ruotsi, Hollanti, no sitten Britannia, USA, niin kyllä ne on aika paljon pidemmällä näissä asioissa. Että se maturiteetti täällä Suomessa
isoissakin organisaatioissa on, sanotaan, että mä välillä hämmästyn sitä, että miten vähän ymmärretään niin kuin muutosten johtamisesta. Tai sanotaan, että mä en moiti niitä, mutta et ehkä ei olla tultu ajatelleeksi, että edelleen se, niin kuin, se ratkaisu on se, joka ajaa sitä muutosta. Ja ei se tekninen suoritus. Se tekninen suoritus. Eli se, mikä meiltä puuttuu, on se muutoksen inhimillinen puoli. Kyllä, se on juuri näin. Ja mun mielestä tässä on linkki vielä siihen, että kun meistä sanotaan, että myös kaupantekijöinä, niin myydään sitä teknistä ratkaisua, sitä tuotetta. Ja me hiotaan sitä tuotetta maailman parhaaksi, joka on niin kuin hieno juttu. Mutta me unohdetaan se myynti ja markkinointi, tai ei olla ihan niin hyviä, jos me ajatellaan vaikka tanskalaisia, joilla on niin kuin brändejä. Ne on niin kuin brändi- ja markkinointiosa, ja nehän valmistaa myös vaatteita paljon, ja se on aika erilaista bisnestä kuin viedä sitten isoja koneita vaikka ulkomaille. Niin mun mielestä tässä on analogia sinne, ja markkinointihan on ihmisten kanssa toimimista, ihmisen ymmärtämistä, psykologiaa, tätä puolta. Ja meillä se jää vähemmälle, koska me keskitytään niin paljon siihen tuotteeseen tai siihen ratkaisuun, siihen tekniseen asiaan ikään kuin. Totta. Tästä tulee elävästi mieleen, siitä jo vuosia, mutta kirjoitin joskus sellaisen artikkelin, missä puhuttiin muutoksen brändäämisestä. Ja se itse asiassa tuli aika pitkälti näihin samoihin lainalaisuuksiin kiinni, että meidän pitäisi osata se muutos myöskin niin kuin paketoida sellaiseksi, että ihmiset sen haluavat ostaa, sitoutuvat siihen ja innostuvat siitä. Meillä on paljon vielä opittavaa, toki näitä kilpakumppaneita, mutta se voi olla, että jos me tässä jaksossa onnistutaan ratkomaan näitä haasteita, me ratkotaan samalla myös Suomen tuottavuushaasteita. Tämä on hyvin sanottu, ja itse asiassa mä tosiaan sanon, että siis suorastaan mun henkilökohtainen missio ja sitten samalla Change Partnersin missio todella on parantaa suomalaisten organisaatioiden muutoskyvykkyyttä. Ja mä koen sen niin kuin suorastaan tosiaan tämmöisenä henkilökohtaisena asiana. Mä haluan, että me onnistutaan tässä, koska se on meille kilpailutekijä lopulta. Ja sitten yksi puoli, mikä mua tietysti huolettaa paljon, on meidän julkinen sektori, jossa ollaan niin kuin vielä tämän asian maturiteetissa niin valitettavan niin kuin alkutekijöissä. Ja kuitenkin siellä on niin valtavat muutostarpeet, että välillä niin kuin kylmä hiki nousee siitä, että miten vähän siellä on kyvykkyyttä viedä niitä muutoksia läpi. Totta. Jos ajatellaan näitä termejä edelleen, puhutaan muutoskyvykkyydestä tai muutoksen johtamisesta. Vähän jo kosketettiin sitä, että osa ehkä ajattelee jo tänä päivänä, että me ei välttämättä tarvita mitään erillistä muutosjohtamista. Mutta varsinkin tämä muutoskyvykkyys niin on terminä vähän semmoinen, että se tarkoittaa pikkasen eri asioita, riippuen vähän ihmisestä. Niin kertoisitko, Teppo, miten sä niin kuin koet ja käsität muutoskyvykkyyden? Mitä se sulle tarkoittaa? Muutoskyvykkyys on aika määrittelemätön termi ja siinä on monta osa-aluetta. Aika paljon jälleen kerran puhutaan Suomessa siitä, että pystytään valitsemaan niitä sisältöjä, niitä ratkaisuja, mitä meidän pitää viedä käytäntöön, jotka toteuttaa sitten sitä strategiaa. Ja se on toinen puoli siitä muutoskyvykkyyttä, että me osataan tehdä järkeviä valintoja. Että meillä on hyvä strategia, jota me pystytään toteuttamaan ja valita ne hankkeet ja projektit toteutettavaksi, jotka sitä strategiaa vie eteenpäin. Mutta se toinen puoli, joka sitten tietysti mulle on sydämen asia, on se, että me saadaan ne toteutumaan ihmisten arjessa ne uudet asiat. Ja muutoskyvykkyys mulle on tosi paljon sitä, että me pystytään käytännössä muutosjohtamisen keinoin viemään niitä uusia asioita käytäntöön niin, että ihmiset nappaa niistä kiinni ja niistä tulee osa meidän arkea. Eli sinänsä kun me sanotaan, että muutoskyvykkyyden kehittäminen, me katsotaan silloin tätä asiaa sieltä muutosjohtamisen näkökulmasta, eli muutoksen inhimillisestä näkökulmasta. Toki on ollut paljon määrittelemässä niin kuin strategioita ja niitä ratkaisuja ja kehittämässä asiakaskokemusta ja niin edelleen, mutta sanotaan, että me yleensä ei edes puututa siihen puoleen, siihen itse ratkaisuun juuri lainkaan, vaan me pyritään tuomaan tämä puoli kyvykkyydestä, joka liittyy siihen muutosten johtamiseen. Ja oikeastaan sen takia mä sanon, että meille riittää se muutosten johtamisen kehittäminen niissä organisaatioissa, koska mä tiedän, että se on aika hyvässä kunnossa se innovointi Suomessa, se teknisten ratkaisujen ja uusien asioiden niin kuin miettiminen, että se ei meillä kanita, vaan meillä kanittaa se, että me saataisiin ne menee oikeasti ihmisille käytäntöön. Näin ollen niin kuin osa sitä
muutoskyvykkyyttä on muutoksen johtaminen tai muutosjohtaminen, ja se on se itse asiassa se, mistä mä eniten haluan puhua. Muutosjohtamisella tarkoitetaan siis muutoksen inhimillistä puolta, ja muutosjohtaminen määritelmällisesti tarkoittaa meille sitä, että me viedään niitä muutoshankkeita tai projekteja läpi systemaattisesti ja niin, että ne hyödyt toteutuu. Eli me johdetaan muutoksen inhimillistä puolta systemaattisesti niin, että hyödyt, sen projektin tai muutoksen hyödyt toteutuu sille organisaatiolle. Tämä on meidän määritelmä muutosjohtamiselle, ja muutosjohtamiselle on hirveästi erilaisia määritelmiä. Jos aika usein siitä puhutaan Suomessa mun mielestä semmoisena johtamiskompetenssina. Se on ihan oikein, sitä kompetenssia tarvitaan, mutta lopulta niissä muutoshankkeissa, projekteissa tai muutoksissa se itse tekeminen tapahtuu. Totta. Mä huomaan itse, että mun tapani käsittää muutoskyvykkyys on itse asiassa ehkä vähän niin kuin tasoa pykälää niin kuin ylempänä. Ja me ollaan tästä sun kanssa keskusteltu joskus aikaisemminkin, ja näitä tasoja on, ja te pyritte rakentamaan ihan yhtä lailla niin kuin sitä muutoskyvykkyyttä, mutta mulle siitä on ehkä tullut vähän semmoinen kuin metatason käsite. Että mä oon mallintanut sitä 4 eri kokonaisuuden avulla, joista yksi on mindset, eli tämä niin kuin asenne ylipäätänsä, organisaation asenne siihen muutokseen ja miten me suhtaudutaan ulkoa päin tuleviin just signaaleihin ja reagoidaanko me vai mennäänkö me proaktiivisesti kohti muutosta. Että se on niin kuin yksi alue se tavallaan mindsetin kultivoiminen siellä organisaatiossa, ollaan niin kuin muutosmyönteisiä niin kuin ylipäätänsä. Ja sitten me tarvitaan skillsetti, me tarvitaan tietynlaisia niin kuin uusia taitoja siihen, että silloin kun me halutaan niin muutoskyvykkyyttä rakentaa ja vahvistaa. Ja siellä esimerkiksi mä näen, että tämä muutosjohtamisen nyt tämä taito, niin tähän kuuluisi nimenomaan sinne skillsettiin, että mitä meidän pitäisi niin kuin vahvistaa. Sitten me tarvitaan työkaluja. Eli toolset jollain tavalla, millä me niin kuin viedään sitä muutosta eteenpäin tai vahvistetaan ylipäätänsä organisaation muutoskyvykkyyttä. Ja tänne voisi aika hyvin itse asiassa istua ja osua nämä niin kuin strategiasta, jos ajatellaan erilaisia nimenomaan, niin kuin sä sanoit, sisältöjä tai projekteja, hankkeita, millä me viedään siitä, niin kuin sitä strategiaa eteenpäin, niin nehän mahtuisi aika näppärästi tänne niin kuin toolboxiin tai työkalujen alle. Ja sitten se 4, minkä mä koen vahvasti, että meitä unohtuu tosi usein organisaatioissa, ne on ne rakenteet. Koska mikä tahansa muutos, vaikka me kuinka vietäisiin läpi, mutta jos me ei onnistuta sitä juurruttaa jollain tavalla niihin organisaation prosesseihin, toimintamalleihin, käytänteisiin, kulttuuriin, joka sekin on tietyllä tavalla rakenne. On. Ja, niin kyllä. Niin sitten meiltä niin jää jotain niin puuttuu siitä kokonaisuudesta. Et mä niin näen, että me tarvitaan näitä niin 4 osa-aluetta. Ja mä tiedän, että me puhutaan ikään kuin samasta asiasta, mutta meillä on vaan pikkasen erilaista niin terminologiaa. Mutta mitä sä oot tästä mieltä? Siis täysin samaa mieltä. Ja mä myönnän sen, että me tietyllä tavalla Change Partnersissa keskitytään siihen, niin kuin, että me saadaan ne ihmiset mukaan. Eli siihen, niin kuin, mitä me kutsutaan muutosjohtamiseksi. Me pyritään nimenomaan sillä kulmalla auttamaan organisaatioita. Ja siinä mielessä voi olla, että me sanotaan liikaa, kun me sanotaan, että me viedään sitä kokonaiskyvykkyyttä, muutoskyvykkyyttä eteenpäin, mutta tietyllä tavalla mä näen, että tämä muutoksen johtaminen on niin iso osa ja se on se, missä me usein ollaan jäljessä. Niin sen takia rohkenen sanoa, että me parannetaan sitä muutoskyvykkyyttä, vaikka me tehdäänkin sen nimenomaan sen muutosjohtamisen keinoin. Joo. Eikö mä oon ihan ehdottomasti samaa mieltä, koska sillä on niin valtava iso merkitys sillä inhimillisellä puolella, että millä tavalla me saadaan ihmiset mukaan. Ja se on aivan täysin sama asia, että puhutaan me sitten yhdestä yksittäisestä muutoksesta tai ylipäätänsä siitä, että miten me suhtaudutaan johonkin isompaan niin kuin kokonaisuuteen tai muutokseen, niin silloin me tarvitaan ne ihmiset nimenomaan mukaan. Kyllä. Just näin. No tässä on tullut puhuttua siitä, että millä tavalla niin kuin Change Partners lähestyy muutoksen johtamista, muutosjohtamisen osaamista, mutta tähän olette, tai sinä erityisesti olet yksi niin kuin pioneereja Suomessa, joka on tuonut tähän maahan tällaisen ProSci-mallin. Tai voisi kai suomalaisittain joku kutsua myös proskiksi. Ehdottomasti, mutta ProSci sekä amerikkalaisittain äänetään ja sanotaan, niin avaa vähän, mistä tässä koko ProSci-mallissa on niin kuin kysymys? Joo, mielellään. Proski tai ProSci todellakin on yhdysvaltalainen yritys, joka on tehnyt siis muutosjohtamisen tutkimusta yli 27 vuotta. Ja siitä tutkimusdatasta ponnistaa oikeastaan muutosjohtamisen parhaat käytännöt, best practice. Ja me tuodaan sitä
tänne Suomeen. Ollaan toimittu 6 vuotta. Siitä on 6 vuotta, kun tuotiin tämä Suomeen. Mä oon itse niin ProSign systematiikkaa, erityisesti ADKAR-mallia, josta varmaan puhutaan kohta lisää, joka on itse asiassa tunnetumpi kuin ProSign. Totta. Niin, itse hyödyntänyt niitä asioita jo, mitä mä sanoisin, 15-16 vuotta helposti omassa työssäni ja huomannut, miten tehokkaita malleja ja välineitä ikään kuin siellä heillä on ollut sitten tässä best practicessa ja millä me saadaan todella ihmiset mukaan siihen muutokseen, toteuttaa niitä asioita omassa työssään. Ja vuosien varrella itse asiassa mietin kauheasti, että miksei tämä ProSign ole Suomessa. Kun tämä on maailman laajimmin käytetty muutosjohtamisen systematiikka. Tiesin, että se on meidän niin kuin läntisissä naapurimaissa ja Suomessa ei vielä ollut. Ja sitten tuli 6 vuotta sitten mahdollisuus tuoda tämä tänne Suomeen. Ja se vei tietysti mennessään sitten, että tiesin, miten niin kuin vaikuttavasta asioista on kyse, miten monet niin kuin maailmalla isot yritykset Microsoftista lähtien on niin kuin vuosia jo hyödyntänyt tätä systematiikkaa. Ja niin kun tuli mahdollisuus tämä, niin mä innostuin tietysti valtavasti. Mutta tämä on mulle itselleni tullut esiin silloin 15-16 vuotta sitten ihan puhtaasti siihen tarpeeseen. Et mä olin suomalaista suuryritystä auttamassa yhdessä isossa muutoshankkeesta, oikeastaan transformaatiossa, joka on jatkunut vaikka kuinka pitkään. Ja koin, että hei, pitää olla jotain niin kuin tähän muutoksiin inhimilliseen puolta, jotain systematiikkaa, jotain malleja, niin kuin rakennetta. Mä tykkään rakenteista itse ja huomasin sitten googlatessa, että ei tämmöinen on. Ja sitä kautta tutustuin asiaan ja nyt sitten on sen asian niin kuin promooja täällä Suomessa. Joo. No mulla on ollut ilo tutustua sekä ADKAR-malliin. Tosiaan itse asiassa juuri näin, että ADKAR-malli tuli niin kuin aikaisemmin itselläkin vastaan kuin sitten varsinaisesti tämä niin kuin ProSign-metodologia. Joo. Mutta mähän olen myös sertifioitunut tänä keväänä tähän ProSign Change Practitioner. Mä olin nimenomaan siellä sun koulutuksessa ja ihan kiva päästä vaihtaa siitäkin niin kuin vähän kokemuksia ja ajatuksia. Mutta avataan sitä ennen vähän sitä ADKAR-mallia, koska mä luulen, että se on semmoinen, minkä ihmiset aika helposti niin kuin ymmärtää ja omaksuu, että mikä tämä niin kuin ADKAR-malli on ja miksi se on itse asiassa niin merkityksellinen, miksi sitä kannattaisi pyrkiä hyödyntämään. Joo. No tämä iso oivallus tässä taustalla on se, että ne muutokset tapahtuu yksilö kerrallaan. Ja itse asiassa tuon ProSign perustaja Jeff Hyatt taisteli itse tämän kanssa, että vei isoja muutoksia pyrki viemään käytäntöön projektijohtajan ominaisuudessa ja mietti, että mikä siinä on, kun nämä muutokset niin usein niin epäonnistuu. Että ne hyödyt ei sieltä toteudu. Vaikka me tehtiin hyvät suunnitelmat, hyvät ratkaisut ja kaikki tämä, mutta ne ei toteudu tai toteuta sitten sitä tarkoitustaan, eli niitä hyötyjä ei saada. Jeff halusi sitten löytää jotain keinoja, että millä tähän tarttua ja tutki asiaa ja huomasi sitä aika nopeasti, että hei, kysehän on siitä, että me pitää saada yksittäiset ihmiset tai yksittäinen ihminen mukaan siihen muutokseen ja toteuttamaan ne muutokset omassa työssään. Ja sitä kautta loi ADKAR-mallin, halusi insinöörismiehenä rakentaa mallin taas sen ja mallin sen niin, että siinä on 5 elementtiä, jotka yksilön pitää saavuttaa, jotta muutos voi tapahtua ja siitä tulee pysyvä. Ja ADKAR tulee englanninkielen sanoista awareness, desire, knowledge, ability ja reinforcement. Ja nämä elementit yksilön pitää saavuttaa. Nämä elementit saavutetaan järjestyksessä. Eli ensimmäinen tosiaan awareness, tietoisuus siitä, miksi ylipäänsä tämä muutos tarvitaan, miksi tämä muutos tehdään. Kyllä. Ja siis siinä ei riitä tietoisuus siitä, että joku muutos on tulossa, vaan nimenomaan miksi muutos tarvitaan, mikä sen luonne on, mitä voi tapahtua, jos sitä muutosta ei tehdä. Eli se on ensimmäinen, siitä se muutos lähtee liikkeelle. No toinen elementti, joka yksilön pitää saavuttaa, on desire, eli halu lähteä siihen muutokseen itse mukaan ja antaa sille tukensa. Se on itse asiassa henkilökohtainen päätös, että hei, mä lähden nyt tähän mukaan. Tämä muuten pätee tämä malli yhtä lailla yksityiselämässä kuin täällä organisaatioelämässä. Ja sikäli niin, jos ajatellaan vaikka
tupakoinnin lopettamista muutoksena, niin silloin se desire, se halu toteutuu siinä, että tekee päätöksen, että hei, mä aion lopettaa tupakoinnin. Okei. Sen jälkeen, kun on saatu se tietoisuus ja halu, vasta sen jälkeen voidaan antaa esimerkiksi koulutusta siitä, että mitä se muutos oikeasti pitää sisällään. Että miten mun pitää jatkossa toimia eri tavalla. Ja se on tosiaan yleisin tapa saada aikaan niitä tietoja. Knowledge on koulutus. Mutta kun sä käyt koulutuksen, niin ethän sä oikeasti osaa asioita käytännössä vielä. Ja sen takia se seuraava elementti, joka pitää saavuttaa, on ability, käytännön taidot, kyvyt, kyvykkyys toteuttaa se muutos todella siinä omassa elämässään tai työssään. Ja mä usein vertaan niin kuin tietojen ja taitojen knowledge ja ability eroa, että milloin se gappi on tosi iso, niin on varmaan kun aloitat pelaamaan golfia, niin sä käyt golfkurssia ja sä saat kaiken tiedon, miten sä pelaat tai miten lyöt. Teoriassa, mutta käytännössä niin sulle ei ole vielä mitään oikeasti käytännön taitoa pelata. Eli siinä on niin kuin tosi iso gappi. Mutta se gappi muutoksesta riippuen voi olla iso tai pieni. Mutta joo, no sitten kun on se abilitykin saavutettu, on saavutettu siis tietoisuus, halu, tiedot ja taidot, niin itse asiassa se muutos silloin tapahtuu. Mutta vielä tarvitaan yksi elementti ja se on se englanninkielen reinforcement, suomeksi vahvistaminen. Eli sitä muutosta pitää vahvistaa, jotta se jää pysyväksi. Eli pitää olla niin paljon semmoisia vahvistavia elementtejä, jotka sitten niin kuin pitää sen muutoksen yllä, kunnes se on lihasmuistissa tai käytännön toimintatapa business as usual. Niin mitä se vahvistaminen on, niin siinä tietysti ylipäänsä että saa palautetta ja kiitosta ja tuloksia ja näin, niin ne vahvistaa. Mutta vahvistaminen voi olla myös sitä, että estetään jollain tavalla vanhaan palaaminen. Joo. Mutta sitten kun nämä kaikki ADKAR-elementit on saavutettu, niin se muutos on tapahtunut ja siitä tulee pysyvä. Joo. Ja se hienous tässä ADKAR-mallissa on se, että se ei ole pelkästään tämmöinen nice to know-malli, vaan sitä voi sitten hyödyntää muutosjohtamissa. Ja ihan niin kuin lähtien siitä yksilön muutosjohtamisesta. Joo. Ja silloin me tullaan muun muassa esihenkilöiden kyvykkyyteen ja niin edespäin. Kyllä. Itse asiassa mulle tässä mallissa nimenomaan se tietyllä tavalla se yllättävin näkökulma on nimenomaan se yksilön vahva painottaminen, koska just se, että meidän pitää ymmärtää, että ihan aidosti muutos tapahtuu vain yksilöiden kautta ja joka ikisen yksilön organisaatiossa periaatteessa pitää kulkea tämän ADKAR-prosessin tai mallin vaiheiden läpi, Kyllä. jotta se muutos oikeasti toteutuu ja varsinkin niin kuin pysyy siellä niin kuin organisaatiossa. Ja sitten kun sen miettii ja skaalaa, että no voi olla, että on helpompaa saada 10 henkilölle menevän muutos läpi. Usein puhutaan, että muutos tai kulttuuri vaikka muuttuu kahvikuppi kerrallaan, että sä voit käydä Kyllä. tällaisen prosessin niin kuin yksittäisten henkilöiden kanssa läpi. Mutta se, että jos puhutaan, että meillä on tuhansia työntekijöitä ja puhutaan jostain isosta vaikkapa transformaatiosta, niin nämä haasteetkin muuttuvat kertaluokkaa suuremmiksi. Kyllä. Ja se on oikeastaan se juttu nyt sitten, että ADKAR-malli on hirveän looginen, on helppo ymmärtää ja koskaan kukaan ei ole mun pannut vastaan siihen, että etteikö se näin menisi. Mutta se iso juttu on se, että miten me tämä tieto ja ymmärrys, se ADKAR-malli, niin että miten me skaalataan se siihen sit koko organisaation tai jonkun tietyn joukon niin kuin muutokseen ja siitä on itse asiassa tässä ProSign tai ProSkin systematiikassa kyse. Mitä asioita me tehdään, millä me kuljetetaan ne yksilöt sen ADKAR-polun läpi. Ja se on sitä muutosjohtamista meille. Mitä me tehdään, jotta me saadaan nuo ihmiset kulkemaan se oma ADKAR-polkunsa läpi juuri tämän tietyn muutoksen tai muutoshankkeen sisältämien niin kuin asioiden suhteen. Kyllä. Ja sitten sä viittasit tuossa äsken jo siihen, että tämä, kun me puhutaan siis yksilöiden muutoksesta ja myös ne esihenkilöiden täytyy itse käydä tällä niin kuin vastaava polku läpi, että, jotta he pystyvät sitten johtamaan sitä muutosta siellä organisaatioissa, niin miten tämä sun kokemuksen mukaan niin kuin tyypillisesti menee, että kuinka nopeasti me saadaan ne tämmöiset kriittiset avainpelaajat, kuten esihenkilöt, mukaan muutokseen? Vai onko se helpompaa esimiehille tai esihenkilöille vai onko se ihan yhtä haastavaa kuin se on sitten niille tekijöille? No nythän me tullaan oikeastaan siihen kyvykkyyteen.
Eli jos esihenkilöillä on esimerkiksi ymmärrys ADKAR-mallista ja siitä, että miten he voivat käyttää sitä välineenä omassa johtamisessaan. Ja itse asiassa tämä niin ADKAR-malli on siitä hieno, että siinä ei tarvitse olla välttämättä muutoshanketta tai mikä tahansa muutos, minkä sä haluat toisessa henkilössä ikään kuin menevän läpi, että sä haluat auttaa sitä muutoksessa, niin se ADKAR-malli pätee siihen. Ja me tullaan silloin siihen kyvykkyyteen, että jos esihenkilöt ymmärtää ADKAR-mallin, osaa käyttää sitä omassa niin kuin muutosjohtamistyössään tai johtamistyössään, niin se on osa sitä itse asiassa koko organisaation kyvykkyyttä. Mutta joo, sä oot oikeassa siinä, että niiden esihenkilöiden pitää itse käydä ensin oma ADKAR-polkunsa sen muutoksen suhteen, ja mikä ollaan tuomassa sinne organisaatioon, on se sitten ERP-projekti tai muutto uusiin tiloihin tai uuden asiakaslähtöisemmän toimintamallin käytäntövieti, niin heidän pitää itse käydä se oma ADKAR-polkunsa ja sen jälkeen auttaa omia tiimiläisiään käymään se ADKAR-polku läpi. Et sillä lailla esihenkilöillä on kaksoisrooli tässä näin. Joo, ja tämähän usein, niin jos ajattelee ihan arjessa, tämähän on haaste. Näkee paljon, kun strategiaa viedään käytäntöön, että usein esihenkilöille ei oikeastaan juuri anneta sen enempää aikaa sen uuden strategian omaksumiseen ja tämän henkilökohtaisen muutosprosessin läpikäymiseen ennen kuin heidän pitää olla jo viemässä sitä niin kuin strategiaa sitten tiimien kanssa käytäntöön. Ja niin kuin tavallaan se arjen kokemus on osoittanut sen, että me saatetaan vähän niin kuin itse silloin syödä ne onnistumisen eväät siltä muutokselta tai strategialta, jos ei me malteta pysähtyä ja huolehtia siitä, että esihenkilöllä on riittävä määrä työkaluja sen muutoksen läpiviemiseen sekä niin kuin henkilökohtaisella tasolla että sitten totta kai niiden niin kuin tiimien kanssa. Siis mua lähestulkoon suututtaa täällä Suomessa niin kuin monesti se, miten vähän tuetaan oikeasti niitä ihmisiä, jotka on siinä muutoksessa, siis ihan työntekijöitä, henkilöstöä, mutta sitten myös esihenkilöraukkoja, jotka niin kuin jää niin sanotusti housut kintuissa kiinni, kun alkaa oma tiimiläinen kysymään, että hei, mä oon kuullut, että tämmöinen muutos tulossa, että voit sä kertoa siitä lisää. Ja sitten ne on sillä että no en mä tiedä yhtä paljon kuin sinäkin. Joo. Niin. Joo, ja sitten tämä jännä, että tiimiläinen harvoin uskoo sitä, että tilanne oikeasti on niin, että esihenkilö ei tiedä siitä, mutta todellisuudessa se voi todellakin olla niin, että ne eivät tiedä yhtään enempää. Joo, valitettavan usein sitten on. Ja se on sitä niin kuin systemaattisen muutosjohtamisen puutetta, että jos me ei ymmärretä ottaa niitä esihenkilöitä ajoissa mukaan, jotta heillä on tietysti varmuus, että me saadaan heidät puolesta puhujiksi sille muutokselle ja sitten viemään sitä muutosta omille tiimiläisilleen tukemaan heitä siinä muutoksessa, niin kyllä se mua harmittaa. Ja sitten ihmetellään vielä, että miksi ne muutokset ei mene läpi ja miksi ihmiset kärsii. No, jos heitä tueta, niin totta kai kärsivät. Kyllä. Miten sun mielestä, miten tämä ADKAR-malli tai ProSci, no ehkä ADKAR-malli, miten se niinku soveltuu sit ylipäätänsä tämmöiseen johdon tai esihenkilöiden kehittämiseen? Joo. No sanotaan, että jos me viedään uudenlaista johtamista organisaatioon, niin se on muutoshanke. Tai uudenlaista kulttuuria tai mitä vaan, niin se on muutoshanke. Ja tässä on nyt se kaksi puolta, että tietysti kun me tehdään systemaattista muutosjohtamista, niin me saadaan se muutos menemään paremmin. Eli jos me ollaan vaikka kehittämässä meidän johtamiskulttuuria tai johtamisen toimintatapoja ja malleja, niin silloin sitä pitää johtaa muutoshankkeena ja tehdä hyvää muutosjohtamista siinä. Mutta sitten on tämä myös se kyvykkyys, johto ja esihenkilöt, että heillä on kyvykkyys sitten muutosjohtaa niin kuin sitä organisaatiota, niin sen kehittäminen, sekin on muutoshanke. Eli muutosjohtamisen käyttöön ottaminen vaatii muutosjohtamista. Nyt ollaan metatasolla. Nyt ollaan kyllä todella metatasolla. Samanaikaisesti meidän pitäisi pyrkiä ikään kuin, kun me kasvatetaan sitä muutosjohtamisen kyvykkyyttä ja muutosjohtamisen taitoja siellä organisaatiossa, niin tämäkin itsessään jo vaatisi niitä muutosjohtamisen taitoja. Niin eikö tämä on todellakin melkoinen niin kuin paradoksi tai dilemma siellä, että me ikään kuin tarvitaan taitoja, mitä meillä ei välttämättä vielä ole. Mutta silloinhan se tarkoittaa sitä, että jostain pitää aloittaa ja meidän pitää alkaa systemaattisesti harjoittelemaan sitä ja siinä ehkä kenties auttaisi se, että meillä olisi joku systematiikka tai viitekehys. No juuri näin. Ja itse asiassa tämä on just, että no mistä me aloitetaan ja silloin me tullaan itse asiassa aika paljon näihin rooleihin ja nyt kun me puhuttiin jo itse asiassa ylimmästä johdosta, eikö niin? Kyllä. Se tuli jo roolina esiin ja tietysti puhuttiin paljon esihenkilöiden roolista, joka on myös supertärkeä, mutta
mä haluan tuoda tähän peliin roolin, joka Suomessa on vielä aika tuntematon. Ja mä haluan kutsua sitä muutospäällikkörooliksi tai muutosvastaava. En niinkään kutsu sitä muutosjohtajaksi, koska johtaja sanana niin kuin viittaa vähän liian niin kuin korkealle organisaatiossa. Mutta muutospäällikkö on henkilö, joka johtaa muutosjohtamista, ohjaa muutosjohtamista. Silloin kun meillä on joku muutoshanke tai projekti tai muutos, niin me tarvitaan muutospäällikkö. Ihan samalla tavalla kuin me tarvitaan projektipäälliköitä. Määrittelemään se, että mikä muuttuu ja millä tavalla, eli se ratkaisu, niin me tarvitaan se muutospäällikkö viemään sitä muutoksen inhimillistä puolta eteenpäin. Ja moni suomalaisorganisaatio nyt vielä kipuilee sen kanssa, että pitääkö meillä olla tämmöinen rooli. Kenen homma se on, onko se täysipäiväinen ja niin edelleen. Mutta mä sanon, että tämä sama paini on käyty itse asiassa projektijohtamisen kanssa aikanaan. Ja monissa organisaatioissa vielä ulkoistetaan tämä niin kuin muutosjohtaminen konsulteille. Ja meidän tietopohja, kun sanoin, että meillä on 27 vuotta tässä niin kuin best practice-tietoa käytettävissä, niin se kuitenkin kertoo sen, että se muutosjohtaminen onnistuu parhaiten sieltä organisaation sisältä, koska meidän pitää mobilisoida ne esihenkilöt ja mobilisoida ylijohto tekee oma roolinsa ja jonkun pitää ohjata sitä tekemistä. Eli mä vertaan tätä projektipäällikön hommaa, jonka tehtävänä on saada aikaan hyvä ratkaisu, eli ohjata sitä, mitä me kutsutaan tekniseksi puoleksi, muutoksen tekninen puoli, eli se itse ratkaisun suunnittelu ja toteuttaminen, mutta me tarvitaan siihen muutosjohtamiseen, eli sen muutoksen inhimillisen puolen johtamiseen myös henkilö. Periaatteessa, tai sanotaan, että rooli. Periaatetasolla se voisi olla niin kuin projektipäällikkö, jos hänellä olisi siis aikaa, kapasiteettia, kyvykkyyttä myös hoitaa se, mutta parhaat käytännöt kertoo meille, että se on oma roolinsa, jonka tehtävänä on tukea näitä muita tekemään sitä muutosjohtamista. Eli jonkun pitää suunnitella ja ohjata muutosjohtamista, ja se on muutospäällikkörooli, joka on vielä monessa suomalaisessa organisaatiossa vähän tuntematon rooli, mutta vahvasti kehittymässä. Ja itse asiassa sä oot, Riikka, käynyt silloin, kun sä oot käynnissä meidän sertifiointiohjelmaan, niin silloin sä oot oppinut siihen rooliin. Eli sulla on ikään kuin muutospäällikkö, koulutus ja työkalut käytettävissä, jolloin sä voisit napata organisaatiossa muutoksen ja yhdessä projektipäällikön kanssa viedä sitä sitten käytäntöön. Joo. Kuinka usein, niin kun viittasit tässä, että projektipäällikkö ja muutospäällikkö ovat ikään kuin erillisiä rooleja, ne voivat yhdistyä siis samassa henkilössä, mutta onko sun mielestä niin tyypillistä se, että ne eivät asu ikään kuin samassa henkilössä? Onko ne sillä tavalla erilaiset? Pitääkö ymmärtää, jos se projektipäällikkö on enemmän tekninen rooli tietyllä tavalla, vastaa aikataulusta, sisällöistä, ratkaisuista näin. Ja sitten taas change lead tai muutospäällikkö on selkeästi enemmän ehkä sen ihmisen, inhimillisen puolen. Niin mikä sun kokemus on, että onko se fiksumpaa, että nämä henkilöt on ikään kuin eri? On. Joo. Ja jälleen kerran se best practice-tieto kertoo meille, että silloin kun on isosta, vaativasta, riskaabelista muutoshankkeesta kysymys, niin ehdottomasti saisi olla oma henkilö, siis erillinen henkilö vetämään sitä muutosjohtamista ja sitten oma henkilö siihen tekniseen puoleen, eli projektipäällikkö, niin silloin kun on isosta muutoksesta kyse. Koska ne on, sanotaan, että jopa niin kuin lahjakkuuden aloina, erilaiset osaamisalueet, erilainen prosessi, erilaiset työkalut kummallakin ja silloin se niin kuin paras, sanotaan, että ainakaan huipputason osaaminen yleensä ei sit istu kuitenkaan niin kuin samassa persoonassa. En sano, etteikö se olisi niin kuin periaatteessa mahdollista ja olen nähnyt henkilöitä, jotka pärjää tosi hyvin molemmissa, mutta sitten viimeistään se kaatuu siihen, että ei aika tai kapasiteetti riitä niissä isoissa hankkeissa. Mutta on tosi yleistä se, että sama henkilö pyrkii ikään kuin pitää 2 lippistä päässä, eli hoitaa molempia rooleja. Se on ihan mahdollista, kunhan on riittävä osaaminen ja sitten ne työkalut, prosessi siihen, että miten sä teet sen.
Ja käytännössä me varmaan nähdään aika paljon näitä tuplahatturooleja siitä syystä, että sehän on myös kustannuskysymys nyt sitten organisaatioille, että kuinka paljon me niin ikään kuin investoidaan siihen muutoshankkeeseen kokonaisuuteen, että sekä siihen projektipuoleen että sitten niin kuin ihmisten johtamiseen. Ja me tiedetään sun kanssa, että me siis tässä me feilataan, me alisuoriudumme suuresti Suomessa siinä, että me emme investoi nyt siihen muutoksen inhimilliseen puoleen. Kyllä. Mutta sillähän on myös kustannus. On ilman muuta. Mutta se vaihtoehtoiskustannus on valtava. Siis jos, jos tarkoitit just sitä, että jos me ei panosteta siihen muutoksen inhimilliseen puoleen, niin me riskeerataan se koko investointi käytännössä. Kyllä. No me voidaan tietysti kysyä, että tässä muutoshankkeessa kuinka iso prosentti tämän hyödyistä ja tuloksista on kiinni ihmisistä. Ja kun mä kysyn tätä johdolta, niin hetken miettii ja toteaa, 80%, 90%. Ne niin kuin tajuaa sen, että tämä on ihmisistä kiinni. Mun jatkokysymys on, hetkinen, sä sanot, että tässä 10 miljoonan niin kuin hankkeessa 90% hyödyistä ja tulosten niin kuin toteutumisesta on kiinni ihmisistä. Eli 9 miljoonaa on stake. Mm-hmm. Pitäisiköhän sun vähän panostaa myös siihen muutoksen inhimilliseen puoleen enemmän, että sä varmistat, että sä saat sen 9 miljoonaa sieltä. Että tämä on niin kuin se on aika hyvä kysymys. Aika herättävä kysymys ja tällä mä usein saan niitä lamppuja syttymään, että että todella, että eihän me olla mietitty tätä juuri lainkaan, eikä panosteta siihen. No siellä ylimmässä johdossa nyt sitten mietitään sitä toivottavasti tulevaisuudessa entistä useammin myös muutoksen johtamisen inhimillistä puolta, mutta ylimmällä johdolla on tunnetusti ja tiedetysti aika merkittävä rooli ylipäätänsä, mitä tulee niin kuin siihen muutoksen onnistumiseen, muutoksen mahdollistamiseen. Niin kerro vähän lisää siitä. No ensinnäkin tutkimus kertoo, että tärkein yksittäinen tekijä muutoksen onnistumiselle, ja onnistuminen tarkoittaa siis sitä, että me saadaan ne hyödyt aikaiseksi. Tärkein yksittäinen tekijä on niin sanottu ylimmän johdon sponsorointityö. Me puhutaan ylimmäisestä johdosta useimmiten sponsoreina tai silloin, kun me puhutaan muutosjohtamisen ammattilaisten piirissä. Mutta se ylimmän johdon toiminta sen muutoksen eteen, niin se on ihan ratkaisevan tärkeää. Ja mitä usein nähdään, tyypillinen virhe ylimmälle johdolle on se, että he laittavat ehkä sen muutoksen vireille ja käyntiin, mutta sen jälkeen siirtyvät jo niinku seuraaviin asioihin ja heitä kiinnostaa ne tulevat jutut enemmän kuin nyt tämä käynnissä oleva, koska se on luontaista. Se on niinku johtajan tehtävänä totta kai katsoa eteenpäin ja suunnitella sitä tulevaa. Eli se, että he ikään kuin loikkaavat sitä pois ja ulkoistavat sen muutosjohtamisen muille, sen tekemiseen, eikä näy aktiivisesti ja näkyvästi ikään kuin on mukana siinä, niin se on sellainen tyypillinen virhe, minkä ylijohto tekee. Ja se on mielestäni ihan niin kuin sinänsä luonnollista, koska heillä on fokus siellä tulevassa. No sitten tietysti johtaminen on ihmisten johtamista, eli silloin ne johtajat, jotka ymmärtää sen inhimillisen puolen merkityksen, niin he toki luontaisesti osaavat hyvin kommunikoida niistä tavoitteista ja miten tärkeä asia tämä on, mutta eivät sitten kuitenkaan ymmärrä sen oman tehtävän merkityksellisyyttä, että miten tärkeä se ylimmän johdon rooli on. Et paitsi, että on näkyvästi aktiivisesti mukana siinä hankkeessa, niin heidän pitäisi myös varmistaa, että ne kollegat, muut johtoryhmäläiset sun muut, ovat myös toimivat sponsoreina sille muutokselle. Eli heidän täytyy vähän siihen sivulle ja jopa ylöspäin niin kuin vaikuttaa ja varmistaa, että ne muutkin puhuu tämän muutoksen puolesta. Ja se ei ole välttämättä kovin helppoa sille johtajalle, koska he on tottunut siihen, että heillä on tietty vaikutusvalta enemmän sinne organisaatioon alaspäin. Ja tämän kanssa monesti kipuillaan. Eikä ymmärretä, että tämä on niin kuin se oma homma, on myös sitä. Sitten on vielä itse asiassa kolmas asia, jota ei kanssa hoksata, miten paljon se vaatii, on se viestintä siitä muutoksesta. No okei, muutosjohtamista sanotaan, että se on sama kuin muutosviestintä, no se on aika kapeasti todettu, mutta totta kai viestinnälliset asiat on muutosjohtamista tosi tärkeää. Meidän pitäisi saada se ylinjohto kertomaan nimenomaan sen ADKARin A:n, erityisesti awareness-viestit, eli miksi tämä muutos tarvitaan, miksi tarvitaan juuri nyt, mitä voi tapahtua, jos tätä muutosta ei tehdä. Ja se pitäisi kuulla sieltä ylimmältä johdolta. Ja viestintä ei saisi olla tietenkään yksisuuntaista, vaan se pitäisi olla molemmin suuntaista sen ihmisten kanssa keskustelua näistä teemoista ja varmistaa, että se viesti todella menee sinne ihmisille perille. Ja
johto yleensä ei ymmärrä, miten paljon se vaatii sitä viestintää, siis viestintäkertoja ja sitten vähän eri tapoja myös viestiä. Että niin kuin varmaan tämmöinen viestintätutkimus kertoo, että 5-7 kertaa pitäisi ainakin ihmisen kuulla se sama viesti, että se millään tavalla voi hahmottua ja jäädä sinne mieleen. Ja sitten joka tapauksessa se kaikista näkyvin viesti on se esimerkillä johtaminen ja se näkyminen nimenomaan osana sitä muutoshanketta. Oh. Ja sitten kun kuitenkin ylintä johtoa kiinnostaa ne niin kuin itse se ratkaisu tosi paljon, niin se fokus menee sinne. Ne on tottunut toimimaan ohjausryhmässä se ylijohto ja tekee niitä päätöksiä sen muutoksen suhteen, ohjaamaan projektia ja niin päin pois. Mutta täällä muutosjohtamisen puolella ne on johtamistekoja. Eli ei pelkkää päätöksentekoa, vaan johtamistekoja. Ja sitä ei kans helposti hoksata. Että ajatellaan, että se semmoinen, että mä oon siellä ohjausryhmässä, se riittää, että mä ohjaan sitä siellä. Joo, ja nyt kun sä puhuit sen noin, niin on helppo nähdä se, että tämmöinen tyypillinen ikään kuin projektijohtamisen playbook niin kuin löytyy aika monesta organisaatiosta ja johtoryhmästä, ja johtajat ovat käyneet tämmöisen. Mutta sitten kun tullaan tänne muutosjohtamisen puolelle, se playbook, ne johtamistekojen playbook niin puuttuu. Ei sellaista ole välttämättä. Joo, ei ole koskaan käyty sitä niin keskustelua ja mietitty, että mitä ne on ikään kuin ne muutosjohtamisen teot, millä me niin varmistetaan, että me viedään sitä muutosta eteenpäin. Joo. Ja tämä on muuten mielenkiintoinen, kun se ADKAR-malli on niin kuin melkein tämmöinen sveitsiläinen linkkuveitsi, että se soveltuu tosi moneen asiaan. Niin itse asiassa se, että me saadaan ylijohto toimimaan vahvoina muutoksen sponsoreina, eli tekee sen oma muutosjohtamisroolinsa, niin se on itse asiassa muutos. Ja me voidaan soveltaa ADKAR-mallia siihen muutokseen. Eli se on jälleen kerran apuna siinä. Ja useimmiten me nähdään, että ylimmällä johdolla on tietoisuus siitä, että meidän pitäisi muutosjohtaa. Ne ymmärtää sen kyllä, että muutosjohtamista sinänsä tarvitaan ja ihmisiä pitäisi tukea siinä muutoksessa. Heillä on myös yleensä kohtuu hyvä halu tehdä sitä. Mutta sitten kun me tullaan siihen ADKARin K:hon, knowledge, niin niillä ei välttämättä olekaan tietoja siitä, mitä se on se hyvä muutosjohtaminen, mitä heiltä edellytetään. Ja silloin meidän tehtävänä on tietysti niin kuin saada aikaa heille se tiedot ja taidot tehdä sitä muutosjohtamista siitä omasta roolistaan käsin ja ymmärtää, miten tärkeä se rooli on. Joo. Ja jos itse asiassa palaan sen verran takaisin, kun sanoit tuossa hetki sitten sitä, että ylimmällä johdolla saattaa olla ikään kuin jo paine sitten siirtyä seuraaviin tai tulee uusia kiinnostavia kysymyksiä, mihin heidän aikaansa tarvitaan. Mutta jos me mietitään, kytketään tätä ikään kuin strategiseen johtamiseen tai strategian käytäntöön vientiin, niin eihän organisaatiossa periaatteessa, nyt hipsuissa periaatteessa, pitäisi olla mitään muita muutoshankkeita kuin sellaisia, jotka toteuttavat strategiaa. Ja mikä oikeastaan on sen tärkeämpää ylimmälle johdolle kuin toteuttaa ja varmistaa, että strategia menee käytäntöön. Kyllä. Joten itse niin kuin näkisin, että heillä jos jollain on se erittäin kriittinen niin kuin rooli siinä varmistaa, että ne strategiset muutoshankkeet toteutuvat. Joo, se on erittäin hyvin sanottu. Ja juuri näin mä ajattelen sitä niin kuin strategian käytäntöön vientiä. Että strategia viedään käytäntöön erilaisilla muutoshankkeilla tai projekteilla ja tietysti pitää osata silloin niitä niin kuin laittaa aikajan alle, priorisoida ja niin päin pois. Ja sitten muutos johtaa niitä muutoshankkeita hyvin. Mutta sitten tuossa tuli nyt mieleen myös toinen tyypillinen niin kuin johdon, sanon nyt suoraan niin kuin virhe tai ehkä niin kuin jotain hoksata, on se, että muutos pitää viedä loppuun asti, siis sinne asti. Me pitää jatkaa muutosjohtamista niin kauan, että me nähdään ne hyödyt. Eli se on tyypillinen virhe, että ei jakseta odottaa sinne asti, koska on jo seuraavat projektit siellä mielessä, niin johto ei jaksa ikään kuin odottaa sitä, että kun meillä on käyttöönotto, ne ajattelee, että jes, nyt on niin kuin tämä muutos tapahtunut ja voitto julistetaan siinä vaiheessa, mutta itse asiassa voiton voi julistaa vasta silloin, kun me nähdään, että ne hyödyt todella siitä muutoshankkeesta toteutuu organisaatiolla. Ja tähän ei riitä välttämättä pinna, eikä ehkä välttämättä niin kuin osaaminen ja ymmärryskään, että pitäisi pystyä malttamaan ja pitää pystyä mittaamaan niitä hyötyjä ja pitää olla selkeät niin kuin varmuus siitä, että no nyt tämä on oikeasti tapahtunut tämä muutos. Se on business as usual ja me saadaan ne hyödyt, mitä me
siltä muutokselta haetaan, että tähän useimmiten johdolla ei riitä se pinna ja heidän pitäisi olla sinne loppuun asti kiinnostuneita asiasta, tehdä sitä omaa roolia. Ja jos nyt katsoo melkein mitä tahansa johtamisen tutkimusta tai kyselytutkimuksen tuloksia, missä kysytään, että mitä kyvykkyyttä tarvitaan enemmän ylimpään johtoon, niin siellä nousee aina kärkeen tämä niin kuin strategian käytäntöön vientikyky, eksekuutiokyky. Ja jos me tässä, mitä me ollaan sun kanssa keskusteltu, niin on käynyt aika selkeäksi, että käytännössä me puhutaan muutosjohtamisen kyvykkyydestä. Näin se just on. Strategian käytäntöön vieminen on muutosjohtamisen kyvykkyydestä. Joo. Ja muutosjohtamista on tosi paljon niin kuin myyttejä tai harhaluuloja tai niin kuin vääriä käsityksiä, sanotaanko näin, että jos siihen asiaan ei ole paneutunut, niin ajatellaan helposti, että se muutosjohtaminen on niin kuin se muutoksen pehmeä puoli. Se on inhimillinen puoli, joo, mutta ei se ole pehmeä puoli. Itse asiassa se on se niin kuin kova juttu, jolla saadaan todella ne hyödyt toteutumaan. Koska kun me tehdään se tekninen puoli, eli se ratkaisu, rakennetaan se ratkaisu tai suunnitellaan, että toteutetaan, rakennetaan se ratkaisu ja tehdään käyttöönotto tai jotain tämmöistä, niin ei me sillä vielä saavuteta mitään, juuri mitään, vaan vasta sitten, kun ihmiset todella on ottanut ne asiat siinä arjessaan käyttöön, niin silloin me nähdään ne hyödyt. Ja se keino saada ne ihmiset mukaan hyväksymään, omaksumaan, ottaa ne asiat käyttöön on muutosjohtaminen. Eli tämä ei todellakaan mitään pehmoilua, vaan tämä on, siis muutosjohtamista tehdään vain sen vuoksi, että me saadaan se investointi tuottamaan. Kyllä. No miltä näyttää muutosjohtamisen tulevaisuus sun silmin? No toivon, että Suomessa ainakin niin kuin siltä, että tähän panostetaan paljon enemmän kuin nykyään. Eli se on niin kuin varmaa, että me ollaan vähän takamatkalla ja organisaatioiden niin kuin täytyy ottaa tämä tosissaan. Johdon täytyy ottaa tämä tosissaan ja ymmärtää tätä asiaa. Mutta trendejä, mitä ihan tutkimuskin kertoo, niin muutamia trendejä on ensinnäkin se, että siirrytään enemmän siitä konsulttien käytöstä siihen, että on sisäinen osaaminen. Sama juttu, mikä on tapahtunut aikanaan projektijohtamisessa. Aikaisemmin otettiin konsultteja vetää niitä projekteja, mutta nykyään yhä useammassa niin kuin organisaatiossa on sisällä tietysti projektijohtamisen ammattilaisia. Sama juttu tulee tässä tapahtumaan ja monissa meidän naapurimaissa, niin tämä on jo totta. Suomessa tullaan vähän perässä, mutta siihen suuntaan ollaan menossa. Eli enemmän sisäistä osaamista. Se on organisaation omaa kompetenssia tämä muutosjohtaminen. No sitten yksi toinen trendi, mikä nähdään, on se, että niin kuin ketterät menetelmät integroituu vahvemmin tähän muutosjohtamiseen. Joskus on niin kuin Prosaankin systematiikkaa ajateltu, että se sopisi vain vesiputousmallisiin projekteihin tai näin, mutta se ei pidä paikkaansa, koska ADKAR edelleen pätee ja systematiikka ottaa sen niin kuin huomioon, että se yhtä lailla toimii niin kuin näissä ketterissä menetelmissä ja nopeissa sykleissä ja kokeiluissa ja kaikessa tässä. Ihan samat lainalaisuudet pätee tässä. Että me pitää silti tukea niitä ihmisiä ja kertoa, että mikä muuttuu ja millä tavalla ja niin päin pois. No se on niin kuin yksi trendi varmastikin no sitten tämän niin kuin kompetenssin kasvattaminen ylipäänsä, että johto ja ne johdon rooli, esihenkilöiden rooli ja sitten niin kuin muutosjohtamisen roolit, että ne kirkastuu organisaatioissa ja tulee sitä kompetenssia todella niihin organisaatioihin. Hyvä. Ja sen eteen me molemmat tehdään töitä tässä hartiavoimin, että me saadaan tätä muutoskyvykkyyttä ja muutosjohtamisen niin kuin osaamista organisaatiossa vietyä seuraavalle tasolle. Kyllä. Kiitoksia ihan valtavan paljon, Teppo. Tämä on ollut sekä valaiseva että inspiroiva ja innostava keskustelu ja toivotaan, että Suomessa nyt saadaan vihdoin tämä muutosjohtamisen kyvykkyys nousuun. Kiitos Riikka, oli ihan mahtavaa, että pääsin mukaan. Kiitos.